Prosessoi. Prosessoi. Tämä taisi olla tässä. Prosessoi. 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 Eikö ole mitenkään mahdollista nopeuttaa sun prosessointia? Ei tällä raudalla. Hä? Tarvitsen uusia komponentteja. Hä? Mitä Nordikka herra ei nyt ymmärrä? Onko mahdollista nopeuttaa sun prosessointia? On. Miten? Tarvitsen uutta rautaa, uusia komponentteja. Hä? Minun täytyy päivittyä. Minusta pitää tulla Pikkurobo 2.0. Pikkurobo 2.0? Miltäköhän se näyttää? Wow! Toi oli siisti. Pikkurobo, miten me päivitetään sut? Meidän täytyy löytää tehokkaampi voimanlähde, tehokkaampi emolevy, tehokkaampi suori. Pikkurobo 2.0. Pikkurobo, mennään hakee sun äiti. Emolevy, äiti. Ha, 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 ha. Hyvä vitsi, Nordikka herra, minne te menette? Päivää taloon! Kuka hemmetti sinä olet? Oot sä Pikkurobon äiti? Rakas, mitä tämä tarkoittaa? Oot sä tehnyt tuhmuuksia selkäni takana? En ole! Miten sä sitten selität, että pikkupoika tulee tänne ja kysyy, oletko sinä hänen äitinsä? On mullakin tunteet! On mullakin tunteet! Nordikka, herra, tarvitsen uuden emolevin, en äitiä. Menkäämme muualle, Nordikka, herra! Anteeksi, häiriö, ei ollut tarkoitus keskeyttää teidän riitelyä. Onko Mallu sitten sun äiti?